Yrityksen menestyminen ja työkyky liittyvät toisiinsa, ja niihin molempiin voi vaikuttaa. Ilmarisen parempaa työelämää ohjaamon avulla työkykyriskien seuraaminen on ennustettavampaa ja helpommin hallittavaa. Meille Ilmarisen asiakkaana Ohjaamo on korvaamaton palvelu, joka auttaa meitä reagoimaan riskeihin ajoissa. Kysymys on tilanteen kartoittamisesta. Suosittelen tutustumaan. Parempaa työelämää Ohjaamo on tehokas työväline yrityksen työkyvystä, henkilöstöstä ja taloudesta vastaaville asiantuntijoille ja johdolle. Palvelussa voi reaaliaikaisen tiedon perusteella vertailla, ennustaa ja suunnitella työkyvyttömyysriskiin ja työeläkevakuutusmaksuun liittyviä asioita. Me saamme Ohjaamosta koko liiketoiminnalle hyödyllistä vertailutietoa muihin saman toimialan yrityksiin nähden. Se tuo näkymän ammatillisen kuntoutuksen tilanteeseen sekä henkilö- että konsernitasolla. Olemme huomanneet, että Ohjaamo antaa selvästi entistä paremman näkyvyyden henkilöstön tilaan. Ohjaamo antaa todelliseen tietoon perustuvan arvion maksuluokan kehityksestä suuntaan tai toiseen ja siihen vaikuttavista eri tekijöistä. Yrityksessä ei aina tiedetä esimerkiksi vireillä olevista työkyvyttömyyseläkkeiden tai kuntoutusten hakemuksista. Ohjaamon ansiosta olemme näistä koko ajan kartalla. Panostamme työelämän laatuun ja Ohjaamossa voimme seurata työmme onnistumista. Sieltä näemme myös, mitä tekemättömyydestä voisi seurata. Tilannetieto ja ennusteet, aina yksittäisestä ihmisestä koko konserniin, ovat yritystoiminnallemme tärkeitä. Jos haluat hallita työkykyriskiä todellisen tiedon perusteella, ota Ohjaamo käyttöön. Suosittelen.